Kaikki tässä. Mulla on tää liivikin tommonen. Voit tuossa atelota sulla vielä nyt. Ei. Ei siinä. Se ei. Standalone spawnaa me. Joo. Mä käyn kurkkaas ton. Okei. Okay. No, mikä onkaan. Watch post. Miten? Ui vittu. Sori. Oh, excuse me. Täällä on tässä... Hei! Me pois sieltä, siellä on ainakin kolme jättyä. Tää siinä jail buildingissa. Joku ampuu tässä vieressä. Pasin vaan oveen ja ne oli siellä odottamassa. Ja niin.